Veneitä on laiturit täynnä ja liput hiljalleen liehuvassa tuommoisessa huomattavasti hennommassa tuulessa kuin mitä eilen oli. Ja tosiaan muumit kumppaneineen ovat heränneet ehkä vähän semmoiseen tavallisesta jännittävämpään aamuun. Tiedätkö malttaneet nukkua ollenkaan? Muumilaakson väellä on tosiaan syntymäpäivän juhlat. Muumimaailma juhlii 20-vuotista taivaltaan täällä Naantalissa, Kailon saaressa. Ja tuskin nämä vähän harmaat pilvetkään ja mahdollisesti sateenropsut, jotka sitä sitten himmentävät. Muumimaailman isä, näin kai voi sanoa, Dennis Leifson, hyvää huomenta. Hyvää huomenta kaikille. Onko tämä aamu ollut jotenkin tavallista jännittävämpi, kun on syntymäpäivän juhlallisuudet edessä? Onko uni tullut silmään ollenkaan? Kyllä uni tuli silmään, mutta jännitin sitä, että sataisiko tänäkin aamuna. Ja nyt näyttää hyvältä, ei tuule ja aurinkokin pikkusen pilkahtaa. Aina silloin tällöin kuuluisa Naantalin aurinko näkyy. Eilen tuulet ajoivat saaristosta pois. No kyllä se näin oli. Oli hyvä, että tulit haastattelemaan, että mä tulin jo eilen pois. Ei jäänyt saareen mottiin. Mutta todellakin päivän juhlallisuudet alkavat tuossa vajaan tunnin kuluttua ja niitä riittää pitkälle iltapäivään. Ensimmäistä kertaa jaetaan Muumimaailman lastenkulttuuripalkinto arvoltaan 5 000 euroa. Se menee henkilölle tai taholle, joka on paljon tehnyt lastenkulttuurin eteen. Ja tässä vastapäätä Merisalin pöytään istuu lastenkulttuuri eteen paljon tehnyt mies, joka ei kuitenkaan tätä palkintoa saa, vaan se menee jollekin muulle taholle. Mutta sen sijaan kyllä tunnustusta on tulossa merkittävästä työstä alueen elinkeinoelämän hyväksi. Dennis Leifson, millä mieli valmistaudut ottamaan tämän tunnustuksen vastaan? No, hieman yllättynyt siitä, kun toisaalta mielestäni olen tehnyt elämäntyöni lasten eteen niin animaatioiden muodossa kuin tuon Muumimaailman teemapuiston muodossa. Mutta olenhan aloittanut urani jo tuossa 70-luvun, tai se ihan vuonna 70 MTV:ssä ja sen jälkeen Helsingin kaapelitelevisiossa olin ja sitten lähdin tekemään ulkomaille vähän animaatioita, jotka kaikki on näkynyt täällä Suomessakin. Ja kyllä tässä on ollut tekemistä ja nyt on kiva, kun ensimmäistä kesää oikeastaan eläkkeellä. Niin, muun muassa Muumilaakson tarinoita. 104 osaa, kun se oli, että melkoinen urakka. 104 osaa, puolituntista ja sen lisäksi yksi pitkä elokuva, Muumipeikko ja Pyrstötähti. No siinä sitä on yhdelle miehelle elämäntyötä kerrakseen. No juu, laskin tuossa kerran, että kaiken kaikkiaan on tehnyt noin 350 tuntia animaatiota. Se on kyllä aikamoinen määrä. Onko se muuten elämään mitään muuta mahtunut kuin muumit? Kyllä puolet elämästä voi sanoa, että on mennyt muumien parissa, ainakin tästä työelämästä. Näin voi sanoa. Että kyllä se oli melkoinen urakka. Kävin muuten 104 kertaa Japanissa, koska siellä mulla oli studiot ja joka osan vuoksi kävin Japanissa. Siinä tuli sitten istuttu lentokoneessakin toinen tunti. Se oli raskasta. No tämä Muumimaailman 20. kesä, se on nyt sitten hyvä taitekohta muistella menneitä. Siinä oli omat kommervenkkinsä, että Muumimaailma tänne Naantaliin ja Kailonsaareen päätyi. Idea muumiaiheisesta teemapuistosta, sehän kyti pitkään. Dennis Leifson, kuinka se helppo ensinnäkin muumiäiti Tuve Jansson oli saada innostumaan asiasta? No, se kävi niin, että tässä kävi sillä tavalla, että Tuve sai useampia ehdotuksia, kun tämä Muumi-televisiosarja, animaatiosarja aloitti tämän niin sanotun boomin, muuten josta sanasta en tykkää lainkaan, koska ei tämä muumibuumi ole, vaan muumit on tullut jäädäkseen ja buumit on semmoiset, että ne tulee ja menee. niin Tuve sai sen jälkeen muutaman ehdotuksen ja esitti ne minulle, kysyi mielipidettäni ja mä en kelpuuttanut yhtään niistä, Tuve oli samaa mieltä. Ja sitten yhtenä päivänä kysyin häneltä, että mitä jos mä tekisin sen itse. Ei mulla ollut semmoista ajatusta aikaisemmin. Se tuli vasta silloin 92 keväällä tämä ajatus rupesi muhimaan. Ja sitten jo 93 kesällä avattiin Naantalin Muumimaailma. Niin, että se oli loppujen lopuksi sitten se loppuvaihe kuitenkin aika nopea. No se kyllä kävi äkkiä ja se johtui lähinnä siitä, että Naantalin kaupunki oli sanoisinko enemmän kuin yhteistyöhalunen asian osalta, että luvat saatiin nopeassa tahdissa ja niin edelleen. No entäpäs sitten tuo Turku, kun sielläkin sitä omaa huvipuistoa Särkänniemen ja Linnanmäkien vastapainoksi kyllä kovasti hinguttiin, mutta siitä ei sitten valmisteltu tullut Muumimaailman kanssa.
No joo, se oli semmoinen paikka siinä, että ei sitä oikein mielellään lähtenyt sinne Turun Ruissaloon, kun ruvettiin haukkumaan luonnon raiskaajaksi. Kyllä se, niin kuin, se pelotti se ajatus ja ajoi meidät kyllä sieltä pois. Nyt on mielenkiintoista nähdä, että tuo pieni Kailon saari, niin ei siellä ole linnut häiriintynyt ja luonto on siellä rauhallinen ja samanlainen kuin se oli ennen muun maailman tuloa. Eilähän noihin tapahtumiin viitattiin Ruisrock 40 vuotta -dokumentissa, joka Yle Teemalla nähtiin uusintana viime kesältä, että oli tosiaan tuo kiista-aikoina. Kyllä. Ja kyllähän se tietysti monet ajatukset sitten, jotka täällä toteutettiin Naantalissa, niin perustuivat sellaisiin niin kuin kehitysnäkymiin Ruissalon osalta. No minkälainen maku siitä sitten Turun suuntaan jäi, että se homma meni puihin? No ei mulla ainakaan ole minkäännäköisiä huonoja negatiivisia tunteita mistään. Se johtuu siitä, että täällä Naantalissa on niin kiva olla. Eli varmaan loppui hyvin, kaikki hyvin tässä tarinassa. Kyllä vaan. No Naantali oli siis vastaanottavaisempi Dennis Lifson muumeille ja kyllähän ne ovat sitten koko alueelle tuoneet hyötyä. Markkoja ja euroja on kilissyt kassaan aikamoinen määrä. No joo, siis Muumaimallahan on melkoiset, niin kuin, jos pelkästään ei välilliset, vaan välittömätkin merkitykset koko elinkeinoelämälle täällä, että väitetään, että semmoinen yli 50 miljoonaa euroa jää tänne Naantalin seudulle tai Turun seudulle kaiken kaikkiaan. On ne sitten niin kuin bensiiniostoina tai ravintolaostoina, hotellipalveluina ja niin edelleen. Itsehän muun maailman liikevaihto on vaan runsas 10% tuosta kokonaismäärästä. No tuota taustaa vasta ei tarvitse varmaan ihmetellä, että miksi tänään tulee arvo tai ansiomerkki. No se ansiomerkki, no kiitos, se ansiomerkkihän kyllä tulee keskuskauppakamarilta. Mutta kiva näin, että se on todettu, että muun maailmalla on ollut merkittävä taloudellinen merkitys myöskin verojen suhteen. Että niin kuin meillähän on 250 nuorta töissä, joista suurin osa on Turun seudulta, niin kyllä silläkin on merkitystä. Ja sitten sen lisäksi tietysti muut verovaikutukset. Dennis Lifson, olet toiminut muumimaailman taiteellisena johtajana nämä parikymmentä vuotta ja nyt siis ensimmäinen kesä vähän niin kuin vapaalla. Mitäs tuo toimenkuvana taiteellinen johtaja tarkoittaa? Onko se sitä Tove Janssonin hengen ja perinnön vaalimista ollut? No varsin suuressa määrin sitä, mutta sitten myöskin uusien ajatusten kehittämistä ja niiden hyväksymistä, mutta pääasiassa totta kai tätä Tuven perinnön vaalimista, näin voi sanoa. Meillä muun maailmahan lähti liikkeelle siitä alun perin, että täällä ei ole mekaanisia vempeleitä ja niin edelleen, vaan kaikki perustuu tämmöiseen materiaaliton puuta ja kiveä, ja lapset saa kokea tämmöisen interaktiivisen kokemuksen, saavat koskea muumeja, joka ei ole ihan mahdollista niin kuin televisioanimaation merkeissä. Ja Tuve esitti silloin alun perin määrättyjä toivomuksia. Hän kävi täällä avajaispäivänä, se olikin silloin 93 juhannuksena ja se olikin ainut kerta, kun hän kävi täällä. Ja sitten sanotaanko näin, lainausmerkistä tarkisti puiston ja totesi kaikki hyväksyttäväksi. Tuve ei tietenkään enää ole itse tarkistamassa puistoa, mutta olet pitänyt siitä kiinni, että Tuve joutuisi pettämään. Kyllä näin on, ja totta kai me seurataan sitten myöskin niitä ohjeita, joita Tuven tekijäoikeuksia valvova yhtiö Moomin Characters hoitaa, eli meillä on läheinen yhteistyö heidän kanssaan. No tuossa tuli viitattu jo niihin luontoarvoihin Ruissalo-yhteydessä. Miten haastavaa sitten täällä Naantalissa Kailonsaaressa on, kun puhutaan kuitenkin matkailualan yrityksestä ja tuhansittain käy kesässä lapsiperheitä ja täällä on miljoonia ihmisiä vierailut näiden 20 vuoden aikana? Kyllä ne kielolehdot on ihan samassa paikkaa tänään, missä ne oli 20 vuotta sitten. Yli 40 lintulajia pesii siellä edelleen. Kaikki on kunnossa. Kunhan saataisiin vielä tuo
Kailonsaaren edessä oleva kaislikko poistettua. Mikä sen on estänyt? No siinä kai on ollut kaikennäköisiä lupakysymyksiä ja muita, mutta se on huono homma. Se nimittäin ei kyllä kaunista tuota Naatalilahtea. Se saattaa kuitenkin jollekin vesilinnulle suojan tarjota. No ei siellä kauheasti niitäkään ole. Joku sanoi, että siellä on enemmän haukia. No hauetkin on kivoja kaloja. No mites, täällä ei siis näitä mekaanisia vempeleitä ole. Se on varmaan jossain määrin sellainen etukin, että verrattuna muihin huvipuistoihin ja teemamaihin ei joka vuosi tarvitse uutta sisuskaluja vatkainta olla vetonaulaa esittelemässä. No näin on, ja se on kyllä melkoinen haaste myöskin, koska nämä huvipuistot, nehän aina mainostaa tulevaa kautta jollain uudella mahtavalla vempeleellä, onko 100 metriä korkea vai mitä ne on sitten ja mitä nopeampi sitä parempi. Eli meille se on melkoinen haaste, mikä on millä me uusimme itseämme. Ja meillä on teemat vuosittain, teatteriohjelmat vaihtuu, joka vuosi on uusi teatteriesitys tai niin kaksikin ja sitten jotain uutta aina pyritään lisäämään, joka lisäisi tämän puiston, meidän teemapuiston interaktiivisuutta. Helpottaako se, että kun kohteena ovat nimenomaan lapsiperheet, niin sieltä koko ajan kasvaa sitä uutta polvea, joka tutustuu Muumilaakson tarinoihin? No mä oon niin kuin sanonut näin, että joka 3. vuosi olisi uusi lapsisukupolvi. Ja sitähän kertoo sekin, että uskoisin, että mitään televisio-ohjelmaa ei ole esitetty niin monta kertaa ja uusintoina kuin Muumitarinoita. Eli se kertoo aika paljon. Että siis, ja lapset tykkää katselee videoita, samaakin videota varmaan 5-6 kertaa, mutta tosiasiassa se jatkuvuus on siinä, että uusi lapsisukupolvi syntyy joka 3. vuosi. No muumien ikähän, siis vieraiden ikähän lähtee suurin piirtein 3 vuodesta ylöspäin. No nyt on niin, että aika paljon täällä on ihan sylivauvojakin ja se on jännittävää. Eli 0–100 vuoteen. Ja oma lukuunsa on tietenkin nuo ulkomaiset vieraat. Äskenkin juuri katsomme, miten 2 neitokaista meni kameroiden kanssa selvästi Aasiasta, varmasti japanilaisia. Siellä se suosi vaan tuntuu suhdanteet olevan asiamarkkinoilla. Japanilaisia me ollaan arvioitu, että meillä on noin 10 000 japanilaista kesässä. Ja se on aikamoinen määrä. Koska kun japanilainen matkustaa Eurooppaan, niin se tulee tänne normaalisti 6 päiväksi Eurooppaan. Ja se käyttää siitä 1 päivän sitten täällä Muumilaaksossa, niin se on aika hauskaa. Montako aasialaista vihkiparia täällä on mahdettu Muumihäissä jo vihkiä? Kyllä niitä on jo pitkälle 20 käsittääkseni. Tänäkin kesänä kai on pari häätapausta. Mm-hmm. No miten sitten, Dennis Lifson, jos verrataan tämmöisiin, sanotaanko markkinoiden tuorempiin tulokkaisiin, tässä on nyt viime vuosina kohkattu kauheasti Roviosta ja Angry Birdsista ja vihaiset linnut ja possut, ne on sieltä kännykkäpeleistä pongahtaneet ja niiden ympärille lastenpuistoja, teemamaita ollaan rakentamassa. Kilpailevatko tällaiset uudet tulokkaat Muumien kanssa? Mielestäni eivät. Siis Muumi on niin oma tarinansa kaiken kaikkiaan. Että sen takia mä oonkin sanonut, että kun kirjoitetaan Muumista, pitää aina kirjoittaa isolla ämmällä. Eli se on tavaramerkki. Kyllä. Jos vielä muumimaailmasta puhutaan sen verran, että sveitsiläisomistuksessakin välillä kävi oman terveyden takia annoit sinne, mutta sitten Dennis Lifson päätit, että muumit täytyy saada takaisin Suomen tai Muumimaailma yhtiö sen taustalla. Kuinka tärkeää oli se, että on suomalaisessa omistuksessa? No erittäin tärkeä asia. Siis siinäkin vaiheessa, kun se oli ulkomaisessa omistuksessa hetken, niin minä valvoin kuitenkin sen sisältöä. Mutta minusta se oli, ja omat lapseni olivat siinä aika tarkkoja, että iskä, kyllä sen täytyy perheelle jäädä. Ja näin on käynytkin, nimittäin lapset ovat ottaneet tässä talven aikana vetovastuun. Kyllä vaan, ja vanhin poikani on hallituksen puheenjohtaja, nuorin poikani on hallituksen jäsen, itse istun vielä hallituksessa myöskin. Ja molemmat pojat on muuten ollut nuorempana Muumimaailmassa työntekijöinä. Mm-hmm. Nuorempi poika oli Nuuska Muikkunen ja vanhempi oli teatterituottaja. Miten sitten, Dennis Lifson, kun lapset ottavat vastuun, niin malttaako sitä itse kuitenkaan olla katsomatta päältä? No
ei tässä ollut ainakaan toistaiseksi vaikeuksia, kysyvät mielipidettä kaikissa asioissa. Ja sitä paitsi meillähän on valtavan hyvä henkilökunta. Esimerkiksi toimitusjohtaja Tomi Lohikoski on ollut yhtiössä alusta lähtien, eli 20 vuotta. Ja siellä on monta muutakin keskeistä henkilöä, jotka ovat olleet vähintään 15 vuotta. Eli kyllä se on hyvissä käsissä, että mulla on hyvä omatunto. Mitenkäs nyt sitten laskeutuminen omille eläkepäiville pikkuhiljaa, mitä ne sisältävät? Ilmeisesti Turun saaristo ainakin. Turun saaristoa aivan varmasti. Ja toi talvi on mulle vähän vaikea tämän mun liikuntavammani takia, että se voi olla, että enemmän tulen olemaan vähän sulasimmissa paikoilla kuin täällä luistelemassa Naantalin kaduilla.